Pulssa päävalmentaja Joni Lämsä. Uudistuneen Olssin kausi 2024-2025 on avattu. Niukka viime hetken tappio yhtä mestarisuosikkia vastaan. Niin minkälaisen maun tämä peli jätti päävalmentajan suuhun? No niin kuin voi arvata, niin hyvin ristiriitainen, että tuolla tavalla häviää, ettei jää mitään käteen, niin totta kai harmitus on siitä kovaa, mutta sitten tosi paljon tietenkin joukkueessa itsessäänkin vähän kysymysmerkkejä, kun niin paljon uutta verta tullut, että sarjapelissä miten pystytään laittamaan kamppailuun, ja siitä voi olla tosi ylpeä, että kyllä hyvä peli pelattiin, mutta siihen ei vaan saa tyytyä. Nostetaan saman tien kissa pöydälle. Tänään oli, kuten arvata saattoi, niin kokoonpanossa paljon nuoria kokemattomia pelaajia, ihan liigatulokkaitakin useampi kappale. Niin miten vetäisit heidän suoritustaan yhteen ryhmänä? No todella positiivinen ja tuommoisia aika märkökorvisia jätkejä, niin ne tuntuu, että ne oppii myös niin kuin ihan pelin sisälläkin, että tulee tilanteita, mitä ei ole ennen tullut vastaan, niin pystyvät siitä ottamaan koppia. Niin eikä se kauden mittaan koko ajan eteenpäin mene, ja tosi hyvä debyytti kyllä koko porukalta. Huomenna vastus ehkä hieman helpottuu näin, ehkä sais sanoa, mutta happea tulee vastaan Indiansin jälkeen, niin mitä lähdet ennen kaikkea teroittamaan huomiseen peliin? Älä please vastaa, että luisti. No, helpottuu tosiaankin, että mitä ne voitti 11-0 elittää, että on aika huonosti aloittanut kauden. Kyllä huomenna pitää mun mielestä olla laadukkaampi vähän niiden omien riistojen jälkeen. Se oli tänään etenkin sitten pelin loppupuolella, että kun saatiin niitä riiston paikkoja pitkien puolustuspätkien jälkeen, niin niissä oltiin sitten aika heikkoja ja Indias päästäisiin hallitsemaan sitä. Siinä pitää olla huomenna aika terävä ja sen lisäksi tuo oman pallollisen peliin, niin pikkasen saada hyökkäyspäässä vähän pitempiä jaksoja. Tänään ajoittain pystyt ihan kivasti pelaamaan, mutta niitä pitäisi saada vähän lisää. Viime kaudella täällä Kostellissa oli ajoittain jopa kurmiollinenkin tunnelma, kun Hyväriset ja Karjulat viihdyttivät nuorta yleisöä. Heitä ei täällä enää ole, mutta yleisö ja tunnelma, se tuntuu edelleen olevan. Se ei kesän jälkeen ole hävinnyt mihinkään. Niin miten kuvailisi tätä tunnelmaa, mikä täällä tänään nähtiin? Jos voit vähän terveisiä lähettää Olossa ja kannattajille kotisohville. No oli siis kyllä puolen vuoteen eka peli, niin ei kyllä ollut mikään muuttunut. Jos jotakin, niin parantunut, vaan tunnelma oli rumpuryhmää sun muuta. Ja Suomi on lähtenyt, mutta kyllä siinä on aika hyviä uusia jätkiä tullut tilalle, jotka viihdyttää varmasti kauden mittaan täällä. Tervetuloa vaan huomenakin Sankojoukon katsomoin. Se kuulostaa oikein hyvälle. Kiitoksia Jani, ja nähdään me taas huomenna. Nähdään. Kiitoksia.